No niin, morjesta vaan. Ollaan täällä vanhojen kettujen kanssa Laavulla, Vierumäellä. Lähdetään vaikka tästä meidän Jannesta, niin miten meni tänään vanhojen kettujen peli? Tänään meni vähän sillä, että hyökkäät ei auttanut puolustajia, mutta kuitenkin loppujen lopuksi niin töitä tehdessä, niin tämähän meni tää homma. No todennäköisesti tulee useamman kuukauden tauko, olkapäästä on mennyt Kieltosen kalvo poikki. Vitutti ihan suoraan hirveästi, ettei päässyt pelaamaan. Olisi kiva ollut tehdä maaleja siellä, mitä on rakastanut koko elämäni ja aina ollut elementissä, niin siellä maalin edessä, niin et usko kuinka vituttaa, ettei päässyt pelaamaan. No meiltä puuttu maalintekijä, että... Kyllähän homma toimi alussa, kun sai hyviä syöttejä, mutta lopussa porukka väsyy. Että ei olla ihan 2 tunnin kunnossa. Ei olla ihan 2 tunnin kunnossa. 1,5 tuntia vielä meni, mutta viimeinen puoli tuntia oli niin kuin meille se hävikki. Okay. Ei, menettiin pari maalia. Itse asiassa jos viimeinen puoli tuntia, niin ei ne tehnyt montaa maalia, kun ne teki siinä tunnin jälkeen. 3 maalia perään. Viimeinen puoli tuntia 5 minuuttia 3 maalia. Saattoi olla näin, että se oli tunnin jälkeen, mutta kun ajan taju oli jo kadonnut siinä. No niin. Ai Suomi on! Oi Suomi on! Oi Suomi on niin ihanaa! On meillä viina, sauna ja kirves. Ja Suomi on niin ihana! Hei! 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 Käyntiin. No niin. Valo käy. Oletko valmis? Nyt on viimeisen päälle mustaa makkaraa tänään tarjolla. Tässä on niinku paistettu viimeisen päälle nuotiomakkara niinku täällä. Niin, miltäs tuntuu? Maistuu? Kyllä varmaan maistuu, kun saa suuhun asti. No laitahan, niin katsotaan minkälainen on ensipura. Tuossa talvena näin leville. Antakaa lisää paperissa noin pystyy. Sinappia. Ei tarvitse, se on hyvä nuotioaroma. Mites muuten? Onko makkaranpaisto onnistunut kaikilla? Yhtä hyvin kuin pelihommat? Pikkusen paremmin. No pikkasen paremmin, jos peli... Hyvinen paremmin on onnistunut makkaranpaisto.
Näissä kun ne omat kädet on toiminnassa eikä jalat vaan pelkästään. Jalat on jäänyt lepoon, niin pistämme jalat ei ole lepoon, mutta omat kädet on toiminnassa. Niin makkarapaista onnistuu. No niin, hyvä. Mutta omasta mielestään jalat on kun piiströmi. Siihen kannattaa luottaa.